Kerhoradio. No niin, Timppa. Sitten nuoruusmuisteloiden aika. Eli muistelen sun villejä nuoruusvuosi. Eli laskee vuosi. No 35 vuotta. Niin. Herra Jumala. No mut sä pelasit HPK:ssa siis SM-liigaan kaudet 89-93. Sä olit kolunnut junnuna kaikki Helsingin seurat käytännössä läpi Jokereista Tepsiin kausille 87-89. Miten sä siellä Turussa niin... Miten HPK tuli noiden turvavuosien jälkeen kuvaan mukaan? No me oltiin Ketterän Maken kanssa Tepsissä ja sitten oli kilpailu peliajastolla aika paljon ja voitettiin mestaruus. Mut valittiin vuoden maalivahdiksi silloin, että mä ajattelin, että pitäisi varmaan saada uusi haaste, että pääsisin paljon pelaamaan. Ja sitten tuli Lintomahari soitti muistaakseen, että olisiko kiinnostunut tulee HPK. Ja sitten oli tuttuin pelaaja Kivelän Teppo ja sitten Peltolan Peksi, niin ne vähän niiden kanssa jutteli ja sanoi, että tulutaan, täällä on aika hyvä tämmöinen tsemppi nyt, että mä halutaan alkaa pärjää tässä näin. Niin sitten alkoi vähän niin kuin sillä lailla miettiä, että ihan hyvä paikka, että Helsinki on aika lähellä, kun mä kuitenkin Helsingistä kotoisin. Niin sitten mä tulin tänne ja olin ihan tyytyväinen. Erittäin hyvää tekemistä oli alusta lähtien. Okei, eli Helena ei ollut siinä vaiheessa vielä niin kuin houkittimena siinä kohtaa, vaan tuli sitten myöhemmin täällä. Joo, tuli myöhemmin, mutta Helena oli vielä siinä, että se oli OKL, se oli Turussa. Okei. Ja sitten mä tutustuin täällä se ja sitten se oli opiskeli siellä. Ja sitten tuli sitten, kun se oli OKL, sitten valmistui opettajaksi, niin sen jälkeen se tuli Hämeenlinna. Aika jännä, vaikka täälläkin oli OKL. Kyllä, että no joo. Mutta kuitenkin, no se oli Kerhon sitten... Se, siis toi 89-90 kausi, se sun eka kausi täällä, se oli Kerhon tokaliigakausi käytännössä niin tällä pitkällä rupeamalla, mitä nyt edelleen eletään, niin ton, sen hyvän avauskauden jälkeen. Millainen se oli se sun ensimmäinen kausi? Siinä Molla Hietanenhan taisi päävalmentajan palata saada monoa aika nopeasti, ellen ihan väärin muista. No joo, muistaakseni oliko ensimmäinen kierros pelattu ja sen jälkeen Savolaisen Hanski oli kakkosen otti sen vastuun. Että mä en ole ihan varma, voittiinko me silloin sitten ensimmäinen mitali, pronssimitali. Että... Se tuli 91 sitten. Okei, okay, joo. Me pelattiin kuitenkin loppukausi ihan ok ja sitten seuraava vuonna sitten Savolaisen Hanski otti sen päävastuun ja sitten me voittiin se pronssi. Joo, kyllä. Meillä oli joka vuosi neljän vuoden aikana kyllä hyvä joukkue kyllä. Kyllä. 91 te voititte sen pronssin. Oli summasta Sireeniä, Kivelää, Peltolaa, Larut, Verret, kaikki nämä. Ja sähän olit ykkösmolari sen koko 4 vuotta. Jara Heikkilä ja Petri Vileinen siinä oli taustalla. Rauha hänen muistolleen eli Vileen jo muissa kiekkomaisemissa. Mutta tämä kausi, sehän päättyy aika kivasti. Ja kuinka kivasti, niin otetaan siitä pientä tuolta arkistopätkää. Kerhoradio. HPK on päätty ja HPK joutuu hakemaan uudelleen vauhtia. Lartama tuo tuota kiekkoa yli oman siniviivan. Hyvin löytyy sieltä sitten Karjalainen ja Karjalaisen raudan luja veto suoraan Jypin maalin takanurkkaan. Ajassa 16.09, kolmatta erää. Loistava syöttö Lartamalta Karjalaiselle tuonne sini- ja punaviivojen väliin. Karjalaisen nousu ja raisu veto ja hyvä, ettei revennyt tuo verkko Ari-Pekka Siekkisen takana. 2 viimeistä minuuttia on menossa, pelattu 18.15 juuri nyt kolmatta erää, kun Jyp nostaa omaa hyökkäystään. Lehikoinen sen jälkeen sieltä sitten Sireen katkaisee ja kiekko keskialueelle Peltolalle. Peltola on vastassa vain Vesa Kuha. Katsotaan mitä tekee Peltola, puijaa ja pistää kiekko maaliin ja se on varma nyt aivan saletti. Pekka Peltola hoiteli homman niin kuin pelimies hoitaa homman ja pistää 3-5 ja nyt voivat jyväskyläläiset vetää kyllä hangon keksille. Se on HPK, joka ottaa pronssia tänä vuonna ja sillä saletti. Kahta maalia joukkue ei enää puolessa toista minuutissa nitku. Aivan varma. Kerro Peltolan yksilösuoritus. Peltola antaa harhautuksia. Kerhoradio. No niin, semmoista. Joksin huikeeta tunnelmointia sieltä keväältä 91. Nämä on mun oma arkistonauha, siis C-kasetille nauhoitin silloin teinikollina, mutta mä muistan hyvin tämän pelin nimittäin. Joo. Mä oltiin häviöllä ennen viimeistä erää. Joo. Taidettiin voittaa se 4-0, se kyllä viimeinen erä. Ja pitää paikkansa. Ja me oltiin muuten ihan purjeessa 2 ekaa erää. Joo. Mulla taisi olla joku 35-36 torjuntaa 2 erässä. Joo. Ja sen jälkeen se kääntyi ihan ihmeellisesti. Mä muistan, oliko se Palo Marko tai joku, mikä teki se 3-2, niin yhtäkkiä sitten se alamäki oli hurja peli, tai oli Jypillä ja sen jälkeen me vietiin se voitto. Niin just. Et se oli niinku, se oli ihan uskomaton peli, että me voitettiin se peli, mutta kuitenkin historian ensimmäinen pronssi, niin kova suoritus. Se oli iso juttu silloin tälle kaupungille, missä ei ollut totuttu vielä menestyä niin kuin
jääkiekon pääsarjassa. Se oli ihan huikea juttu. Mennään eteenpäin. Siitä niin kausi 91-92 oli sitten Samo Kuitusen komennossa. Siinäkin oli Jelinekkiä ja Toupalia, mutta se oli semmoinen välikausi sitten taas ja että pudotuspelien ulkopuolelle. Muistaaksä siitä kaudesta mitä? No joo, siinä olisi pitänyt kyllä pärjätä siinä, että Samu veti pikkasen vähän sillä tavalla, että se ei ollut semmoista niin jääkiekkovalmentajan kokemusta ollut. Että vähän niin semmoinen uskottavuus puuttui siitä valmentamisesta, että parhaansa varmaan yritti, mutta pikkasen jäi piippuun. Okei. Okay. Sen jälkeen mun mielestä tuli Jortsu. Sen jälkeen tuli Jortsu kaudella 92-93 ja sitten palasi semmoinen niinku no isäntä tuli komentaa talaa, että siis puhutaan niinku harjoittelumääristä sun muuta, niin eihän meillä oikeastaan kesästäkään ollut yhtään vapaa päivää. Me oltiin kyllä niin hyvässä kunnossa sun muuta, niin siinä oli ainoa se, että me ollaan niinku oikeasti mitalijoukkoja ja se oli huikea tarina ja huikea joukkue. Ja ihan huikeeta siis Tšekkoslovakia maajoukkueen miehiä Toupal Kapusta, vai oliko se Tšekkiä jo silloin, mutta kuitenkin niin Toupal Kapusta, Varvio, Palo, Sinisalo, Laukkanen, tämmösiä ihan siis kun katsoo sitä nimilistaa, niin no joo, ihan älyttömiä äijiä. No joo, Kapusta oli jännä pelaaja, se voitti muuten kai maalikuninkuuden silloin. Joo. Se ei osannut ampua ollenkaan. Niin. Se vaan meni sinne ykkösalueen, jotenkin se suti niitä maaleja, mutta se oli jännä juttu, jos puhutaan niinku reenimaailmasta sun muuta, niin mä ajattelin, miten tuo voi tehdä maaleja? Joo. Se on oikeasti ampua kunnolla. Tämäkin... Se osasi vaan mennä sinne ykkösalueelle ja jotenkin pystyy ohjaamaan tai jotenkin ripareista, mutta tehokas oli se, missä pitää maaleja tehdä. Joo, joo, mutta se kikkarat liuhuten se vaan paino meneen tuolla ja ihan hirveitä tehoja tako. Mutta legendaarinen kausi tääkin ja muistetaan varsinkin sieltä kevätpuolelta niin tämmönen pikku episodi. Kerhoradio. Ja katkaisee tuon syöttöyrityksen. Nyt pääsee Tommi Varjonen nostamaan HPK-peliä. Marko Palo ajaa läpi. Saako kiekon? Saa! Palo! Ja siellä on! Marko Palo on Rinkelimäen sankari! Kuunnelkaa miten Rinkelimäki huutaa! Marko Palo on Rinkelimäen sankari! Ajasta 4.29. Hannu Savolainen ja Juha Hietanen ryntäävät sinne. Jyppi on lyöty. Kerhoradio. No tää olikin sitten tuolta paikallis-TVn selostusta Mr. Korpeuksen ääni kuului siinä, mutta pystytkö sä palaan näihin muistoihin? Joo. Playoffit oli sillä lailla, että sä olit paras viidestä. Joo, eli kyllä. Eli kumpikin voitti niin sanottu kotimatsit. Mm. Ja sit sä jäät viidenteen peliin ja tämän maali mä muistan tosi hyvin, kun sitä ennen se samassa vaihdossa olisi Paanasella oli paikka, mä kaaduin. Mm. Mä yritin venytellä, se pisti tyhjästä, mä olisin tolppaan. Juu. Ja siitä sitten vielä kääntyi ja sitten me tehtiin maalia. Mun mielestä se pelasi Leinonen maali, se Siekkinen tuli kipeäksi. Eli tavallaan niiden kakkosmoukki pelasi kyllä hyvin. Että, mutta kuitenkin siis sillä, että me oltiin parempi joukkue ja ansaittiin se finaalipaikka. Mutta oli se kyllä hienot paikat, varsinkin siinä niillä oli ratkaisupaikka. Mutta ei maistunut. Ei maistunut niille. Niinpä, ei maistunut, joten painoitte. Mä tiesin, että mä en pysty vielä mitään tekemään, jos se tekee se. Kyllä. Ei maistunut. Joo, joo. Mm. Te menitte siitä sitten finaaliin ja no siellä se TPS oli vähän sitten turhan kova, mutta yhden voiton pystyitte puristamaan siinä. No oli siinäkin saumaa. Me oltiin Turussa, että oliko voitot 1-1. Niin johdettiin sitä peliä, oli viimeisessä erässä muistaakseni Haapakoski teki maali, se osui mun kypärästä. Mm. Ja sitten jäi karat siihen ja ne teki sen tasoitusmaali ja sitten voitti se peli sitten. Mut se oli sillä ihan niin kuin tasainen matsi, että siinä olisi voinut ehkä voittaa sen peli. Mutta materiaalieroha oli ihan suuri. Joo, kyllä. Mutta oli siinä mahkut, vähän jäi kaivelee sillä. Mulla jäi parhaiten mieleen se tokapeli, se teidän eka kotipeli, kun teidän semmoinen vähän epäselvä, oliko se Varjosen vai kenen, vähän semmoinen epäselvä maali hyväksyttiin ja Brokama paukutti maalituomarin pleksiä tuolla päädyssä. No joo, sehän ei ollut legendan mukaan, niin maalituomari oli kova HPK-fani. Se on totta, me katsottiin nauhalta, niin se oikeasti ei ollut maali. Joo, kyllä. Mutta meillä oli hyvä kaveri siellä. Niinpä. Voitettiin se peli 6-5. No mutta hienoja muistoja, näitä on tosi hieno mehustella, hei. On, no, jälkikäteen. No. Käteen. Mutta hyvin sä muistat nämä, kuka nyt ei tämmöisiä muista, kun mäkin nämä muistan. Mitalipelit ja näin, pärjättiin aika hyvin ja sitten tämmöiset, niinku, kun sä oot läsnä siinä pelissä ja keskityt, niin kyllä sä aika hyvin muistat ne pelit kyllä, vaikka on 35 vuotta sitten tai 30 vuotta. Näinpä, mutta tässä oli tämä meidän nostalgiaradio tällä kertaa. Yes. Kiitos Timppa. Ei mitään. Kerhoradio.